No niin, morjesta vaan teille kaikille katsojille. Minun nimeni on Datatson. Nyt on vuorossa vähän tällaista VF3 live-kommentaryä Team Deathmatch. Jossain ihmemäpistä on joku... En mä lukenut tämän mapin nimeä. Ja mä en oo niin kauhean hyvä sniperilla, niin että tästä ei tule niin mahtavaa peliä kuin joistain... mä osun siihen, mutta... kun joidenkin peleissä tulee, mutta koittakaa kestää. Musta toi äskeinen tappo oli mulle ihan hieno. Tai ihan hyvää ja tällaista settiä. Näköjään crossbow on tuolla. Mulla on 2 tappua jo. Cool. No, lähdetään etsiä tyyppejä. Näköjään ollaan häviällä, kuin sitä on mahdollista. No niin, missä sä oot tossa? Kuolis nyt. Missä sä oot? Siellä se oli. No ihan sama. Jäädään vähän aikaa ottelemaan, tulisiko täältä lössiä. No sieltä tulee eka. Ei nyt osu. Nyt ei jostain syystä osu. Onhan täällä pikkusen porukkaa tässä mapissa. Aika, no ei kauheasti, mutta aika hirveästi kuitenkin. Käydään vähän tänne taakse kämppimään. Tai no en mä tiedä kämppimään. Jäädään vähän ajaksi oottelee, että tulisi lössiä tuolta, niin voitaisiin ampua ne ja kaikkea tällaista siistiä. No niin, katsotaan. Jäädään tähän vähän aikaa oottelee. Tuolta tulee ihan varmaan tyyppejä. Siellä tulee tyyppejä, sit mä en osu. Ja sit seuraavalla osuu ja toi osuu. Heitetään naatti sinne, niin sit sieltä varmaan tulee joku... Ei perkele, nyt mentiin kuoleen. Toi jätkä ihan vitun varmaan. Oli ihan vitun varmaan se jätkä, joka sniikkaili siellä takana. Koska se oli se jätkä. Mitä mä rupean tässä ihmettelemään? No niin, kokeillaan, jos joku saataisiin napattua. Tulisiko tuolta lisää porukkaa? Katsotaan vähän. Ei tuu. Ja sit noin. En mä tiedä, mitäs toi jätkä tulee mun camper-baseen. Sitten on lähden helvettiin sit. Hyvä sä lähi. No niin. Sanotaan no niin koko ajan. Kyllä tulee paljon paremmin helvettiin. Sit mä menin tippumaan. Osuis nyt. Tää skope on ehkä vähän liian iso. Mä en sitä ihmeskopea jaksa käyttää, koska se on paska. Mutta näköjään tulee taaskin turpaan. Kokeiltaan ehkä toista sniperia. Joo, kokeillaan toista sniperia. Täältä lähtee M98B:llä. Lähdetään kokeilemaan tappoja, mutta onhan JNGkin silleen todella hyvä. Jos se on niinku parempi action sniperi kuin tää. Kamal, vittu missä se on. Ladataan nopeasti. Tai sellainen action snipereita lataa paljon nopeammin, on isompi lipas ja kaikkea tällaista. Eli mä tykkään ehkä JNGstä pikkusen enemmän kuin tästä tämmöisiä 8Bstä, kun tässä on todella hidas lataus. Se kyllä vituttaa joissain mäpeissä, kun oot jossain ryssimässä ja näin. Tai jos oot jossain. Ja helvetti sieltä tulee. Joo, en mä tiedä. Tässä ei ole oikein muuta selostettavaa kuin tää peliä. 3 tappoa, 4 kuolemaa. Alan pikkusen vielä miinuksella, 1 tapolla miinuksella, mutta ei 1 tappo oo, tai kuolema oo paha. Missä se jätkä on? Mä näen täällä UAV, se on tuolla ylhäällä. Jop, se on siellä ylhäällä. Ollaan valmiina, kun se on tässä. Näin, ei olekaan, se on... Helvetti! Ei vittu mikä killstalleri. Haista vittu mikä homo. Se suilee. Kuolis nyt. Tus nyt. Kuolis nyt. Joku tuus nyt. Hem. Nyt tulee turpaa. Nyt niin vittu tulee turpaa. Heitetään random granaatti sinne. Jotain vituttaa random granaatit. Niin muakin vituttaa, mutta mä vaan niitä on hauska heitellä. Mutta jos joutuu random granaatin kohteeksi, niin se on tyhmää. Koska ne on ihan vituttavia. Jätkä en alas seuraa, koska mä saisin turpaa. Ihan 100-0. Se on näköjään tullut ulos sen piilosta. Missä se on? Tuus nyt. Hitto kun mulla on crossbowissa sitä ihmeen räjähtävää nuolta, niin taisi paljon helpompaa jos olisi. Missä sä oot? Se on ihan siellä yläkerras, joo. Tapetaan se pistoolilla, vaikka oltais voitu sniperilla tappaa, mutta ei nyt vaan ammuttu sniperilla. Mitäs tää peli on? Ei ollut kauheasti häviällä, mutta kuitenkin ollaan häviällä. Se on aina huono juttu.
Ja. Lähdetään etsimään lisää porukkaa. Löytyisikö tää tyyppejä? No niin, siellä. Perkele, kun yksikään ei ole one shot one kill. One shot triple kill. Sniperi. Se olisi kyllä hauska. Mut hei. Kuitenkin takaisin peliin. Mulla on yksi ongelma. Mä en koskaan muista mapin nimeä. Ja helvetti. Mistä vitusta toikin tuli? No anti olla. Crossbowi antaa olla siinä, koska siitä voi tulla joskus tarvetta. Joskus. Mä oon saanut mun elämässä vaan kerran crossbowilta tapon, vaikka mä käytän sitä lähes koko ajan. No niin, kuolihan se. Ensi kerralla mä taas sniperilla. Jos mä näen tuollaisen jonkun AFK:n. Tai yritän tappaa. Tai jollain crossbow. Jollain vitun sama. On se vihollinen? Olisit sä vihollinen? Et otetaan vähän aikaa. Tulisiko nyt jostain porukkaa, niin mä voisin ampua ne. No niin, let's see. Se sit tietenkin kuolee ja me ei saada sitä tapettua ja tälleen näin. Ja no come on, oliko pakko kuolla justiinsa. Huti. Noniin, vittu mihin se meni. Tuu takaisin tuolla. Noin, osu. Ja noin. Jos muut kysyy, että kumpi on parempi, JNG 90 vai tää M8B, niin mä en oikein osaa vastata tohon kysymykseen. M8B on ehkä tällainen tarkempi sniperi ja tällainen näin, mutta tää no JNG on JNG. Tälleen on helvetti mitä statsi. 75. Vittu kun näkis vielä täältä. Helvetti, missä ne porukat on? Tai tyypit on viholliset ihan sama. Tää peli näyttää loppuvan nytten. Se peli oli tässä ja katsotaan ehtisinkö seuraavan matsin vetää tähän. Ehkä mä vedän tähän seuraavan. Katsotaan paljon tuli tätä pisteitä ja tällaista ihan sama moi vittukin. Hei, mitäs crossbowin tuli lisää? Eikö tästä achievements? Tsekataan mitäs tää tuli, missä se crossbow on. Tossa näin, tähän tuli lisää. Mitäs tää on? Babolt. Get crossbow. Jaa, no 3 hedaria pistoolilta, no kakkososella, niin se olisi siinä, saatais toi boltti, mut katsotaan, oiskohan seuraava matsi tähän putkeen hyvä. En tiedä. Kun oon kattonut videoit, niin toi M60A4, E4, en mä tiedä, ihan sama, niin se on aika tehottomalta näyttänyt, mutta en mä tiedä, katsotaan. Siis, mikä tää on? Seinecrossing. Just, ja no vedetään tähän seuraamaan piputkeen, kun ollaan tälleen aloitettu tähän. Joo, vedetään. Ja nyt kokeillaan JNG. Ollaan niin kovia, kokeillaan JNG. Tältä näin, missä on JNG tossa. Let's spawn. Ja katsotaan vihollisia. Eka mennään tänne taloon, koska yleensä viholliset spawnee tän mun viereen sillä että hello! Roveter. Kaikkea tällaista ja sit rupee vituttaa, kun kuoli ihan heti ekalla sekunnilla. Ihan vitun sama. Ja sit jotkut sanoo, että JNG on ihan vitun vaikea saada. Tai no, en mä tiedä jotkut. Aika harva, mutta kuitenkin jotkut. Niin sanoi, että JNG on vitun vaikea saada, mutta on ihan helvetin helppo oikeesti. 50 tappoa snipulla, se on siinä, ja sit 2 voittoa, eikö 3 voittoa, 30 dominaatio, niin se olisi siinä. Minkä ääni vaan menee kähäksi, mutta näin. Niin minkä ihmeen takia mä vaihan siitä heti pois pistoolista, enkä muuten lähde tonne. Ajaa, mä tässä keltaista kustaa noin. Snesh. Katsotaan. Ei mistään tuu porukkaa. Katsotaan. Mennään eteenpäin. Venataan tästä näin. Katsotaan. Tuolla on ihan vitun varmaan joku. Onko? Jumalauta, siellä on joku. Ei helvetti. Älä tapa mua. Ei perkele. Nyt mä kuolin.